Tervetuloa Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiri Eksoten vammaispalvelun työvalmennuskeskukseen Imatran pajoille. Työvalmennuskeskus sijaitsee upeissa maisemissa Imatran keskustassa. Työvalmennuskeskuksen tavoitteena on tukea yksilöllisesti asiakkaiden toimintakykyä ja osallisuutta sekä työllistymisen mahdollisuuksia. Eksoten työvalmennuskeskuksen pajoilla asiakkailla on mahdollisuus osallistua kahvila-, siivous-, ulko- ja remonttitöihin. Pajoilla voi osallistua työn varjostukseen ja liikuntaryhmiin. Taide ja kulttuuri ovat myös osa työvalmennuskeskuksen toimintaa. Työvalmennuskeskus tekee tiivistä yhteistyötä vammaispalveluiden työhönvalmennuksen kanssa ja kartoittaa asiakkaiden mahdollisuuksia työllistyä avoimille työmarkkinoille. Työtä hankkeessa pilotti 3 keskittyy ryhmämuotoisen alihankintamallin ja valmentavan toimintakulttuurin kehittämiseen työvalmennuskeskuksessa. Työvalmennuskeskuksessa toimii niin sanottu remppa-ryhmä. Imatran satamassa ryhmä on toteuttanut työtoimintana pienmuotoisesti erilaisia avustavia siistimis- ja kunnostustöitä. Alihankintamalli pilotissa lähdimme kehittämään tätä toimintaa työsuhteiseksi toiminnaksi. Työvalmentajan tukemana 5 vammaispalvelun tuetun työllistämisen asiakasta suorittaa tilaajan antamia töitä ja saa työstään asianmukaisen palkan. Eksote toimii pilotissa palvelun tuottajana, palkanmaksajana ja koordinoi toimintaa.